Lähtisin käymään jo. Aloitetaan alusta. Mä kaivun nenä äsken. En silleen... Okei. Kotosalla on ollut ja en oikeastaan mitään ihmeempiä ja tykkään silleen jännäreitä kattoo ja silleen niinku tykkään jotenkin silleen toiminnasta. Mikä tää ääni oli? Naapurin Pirkko tulee vaan kotiin yleensä tähän aikaan. Otto. Otto. Hmm? Älä tuijota kameraa. Joo. Okay. Niin, ulkona tykkään käydä ja olla silleen aktiivinen ja tälleen. Oliko siinä? Puhtaus on ruokaa. Niin siis törmäsin tossa hississä naapuriinkin. Joo, se oli ihan kuulessa, mä lähtin överiksi. Jep. Ne on tosi hyviä kavereita sen kanssa vaan, niin. Tai siis silleen synkkaa tosi hyvin hänen kanssa. Joo. Ja sit piti kysyä kanssa, että onko sulla noin niinku kasvit jo valmiin. Niin. Ja basilikat tuli vaan ja... Se venas, tai kun juteltiin siinä niin paljon, niin se venas missata se oman kerraksenkin siinä. Joo, mä mietin, että jos tyyli ensi viikolla lähtis nää. Tai vaikka tällä viikolla. Tuossa vaan. Mä oon kyllä miettinyt, että vois ehkä kasvattaa jotain. Mä tuossa mietin, että jos toi rappukäytävässä näkis ton Samin, niin vois ehkä pyytää sen meille käymään sitten Jukka tässä. Oho. Hei, kato. Mä oon säästellyt ihan sitä varten, jos tulee vieraita kato, niin sitten... Jaa, nää on mennyt kyllä vanhaksi. Mut enköhän mä jotain keksi. Mulla jää tuohon ulos yksi. Nyt satuin kuulemaan puhelimessa tuossa yksi päivän. Halusin vain ilmoittaa sulle, että kyllä mäkin kasvatan itse. Niin joo. Ihan täällä. Joo. Et jos joskus kiinnostaa tai tälleen, niin
voit tulla katsomaan. Joo, itse asiassa joo, kyllä mua kiinnostaa. Okei. Onko sulla tänään aikaa? Mä voisin tulla vaikka heti. Joo, no käy. Se on toi asunto 40. Joo, 6-kerroksessa. Joo. Joo. No mä käyn himas nopein, niin Joo, no niin. mä tuun sit koputtelemaan. No, nähdään silloin. No niin. Yes. Come Rissi. Joo, sä olit nopea. Joo. Se on aikainen mato. Syö. Joo, just. Otatko sä kahvia tai jotain? Mä just keitin pannullisen. Joo, voimme kohta ottaa. Joo. Näytätkö sä nää sun kasvot? Siitä vaan annetaan sitten. Joo. Eikö oo? Onko se Pasi... Mikä? Basilika. Mikä? Ihan niin katoin, mä ite kasvattanut alusta loppuun, kun googletin kaikki tiedot vaan miten nää tehdään. Niin pitäis olla ihan priimaa ja niin hyvän makusta. Ja... Joo. Ei, tää oli hyvä juttu. Hei, mut siis, onko sulla onks ne kylppäris vai onko sulla joku paroja, missä sulla on ne niinku kasvustat? Ei, tässä basilikaa. Eikö se, sä basilikasta puhuit se isssäkin? En mä mistään basilikasta puhunut kuin ruohosta. Ruoho. Häh? Niin maista, se on ihan hyvä maku, pitäis olla ihan hyvä. Mitä te kuvatte? Joo, okei. Mun pitää... Okei, joo. Ei mun oikeastaan pidä, mutta mä nyt lähden kuitenkin. Samilla taisi olla joku tosi kiire siinä vaiheessa, mutta kyllä mä ajattelin, mä jotenkin sen vielä yllätän.